Täältä tuli yksi tärkeä juttu, kerro. Joo, usein minä, jos on hyvä asiakas ja hänellä on paljon hunajaa, hän ei tiedä kuinka voisi käyttää. Yksi tärkein ja terveellisempi käyttö hunajassa on sitä 0,5 kilo hunajaa, 4 litraa vettä, 1 desi sitruunalemu, sitruunamehu. Se tekee hunajamehu. 4 litraa hunajamehu, joka on ihan terveellistä. Hunajamehu on tehty uudestaan. Hunajamehu on tehty 0,5 kilo hunajaa, 4 litraa vettä, 1 desi sitruunamehu. Sekoitetaan vähän lämmin, mikä hanasta tulee, vähän lämmin vesi hunajasta. Sitten laitetaan sitruuna ja laitetaan kylmä vesi päälle, 4 litraa. Joo. Sitten on ihan terveellistä hunajamehu. Paljonko sitä täytyy juoda per päivä? Mä vähän niin paljon kuin jaksaa. Okei. Selvä.